Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Saanut. Nyt mennään kentän laidalle. Tommi Pinta, onnittelut tämän ottelun voitosta ja pääsystä Vaahteramaljaan. Kiitos, kiitos. Miten kuvailisit ottelua tänään? Ilmeisesti aika lailla se meni niin kuin ennakkoon oli ajateltu. No joo, ei siinä nyt sinällään ollut hirveästi yllätyksiä pelin kulullisesti. Että viime viikolla oli ehkä vähän tahmempi peli ja tällä viikolla sitten keskityttiin enemmän taas siihen omaan tekemiseen palaamiseen klassisesti. Että sitä kautta ja se tänään toi sellaisen pelin, että nyt päästään sitten pelaamaan siitä isosta palkinnosta. Niin, kun mennään siihen isoon palkintoon, se on sellainen palkinto, joka sua on sun uran aikana aika aktiivisesti onnistunut kiertämään. Mitä asioita sä odotat nyt omilta joukkuekavereiltasi, jotta sulle lopultakin Vaahteramaljan voitto saataisiin? No ei siihen mitään taikatemppuja vaadita. Että omaksi puolustukseksi voi onneksi sanoa, että parin tappion jälkeen on muilla mailla pari voitettukin, että ehkä se pahin karma on pyyhkiytynyt pois jo. Mutta ei, Kuopio on kova joukkue ja meidän pitää tehdä se niin kuin klassisesti oma juttu heitä vastaan. Ja mä uskon, että se riittää ihan kyllä, että ei tarvita Amerikan temppuja. Seuraava kysymyksenne olisi kuulunut, että kumman uskot, että kumpi huomenna voittaa toisen välierän, mutta ilmeisesti paljastit jo vastauksen siihen. Kyllä tämä on ehkä meidän näkemys ollut, että siellä on aika paljon yllätyspotentiaalia Vaasalla vaikuttaa olevan viime viikon perusteella, että he ei kyllä ole enää sama joukkue kuin mikä alkukaudesta nähtiin täällä velolla, että siinä on yllätysmomenttia vedonlyöjille. Mä otan kanssa tässä Teemu täällä, moikka. Kysäsen vielä yhden kysymyksen, kun katson sinua suoraan kameran välityksellä, niin aika vahva playoff-parta on tällä hetkellä ja teillä joukkueessa on aika paljon näitä myöskin 2000-luvulla syntyneitä, niin onko siellä nyt semmosia pelaajia, joilla ihan vielä ei parta kasva, kuinka paljon avainroolissa tulevassa finaalissa? Kyllähän niitä meillä on tuolla, että siellä on niin kuin tuhatlukulaisiakin kentällä, esimerkiksi Edward Westerinen, että kyllä se alkaa se vuosikymmen taittuun pikkuhiljaa eteenpäin ja siellä on onneksi valosa tulevaisuus tulossa, että on monta nuorta pelaajaa Suomen tasolla ja meidän joukkueessa, jotka pystyy ottaa sitten vastuuta kannettavakseen. Hyvä. Kiitos tästä, Tommi Pinta, ja oikein hyvää valmistautumista Vaahteramaljaan. Kiitos paljon.